Tervetuloa Berliiniin Blacklandin edustalle, missä meillä on haastattelussa bändin mieltä Outhor. Voisitko nyt heti aluksi kertoa, että ketä on kyseessä ja mikä bändi? No, itse herra Pääpiru, Jussi Vähänummi kyseisestä orkesterista ja suomalainen black metal -yhtye 2014 tämän perustanut ja ensimmäisen täyspitkän albumin julkaisin tuossa tammikuussa ja ollaan tässä nyt läpikulkumatkalla kohti kotia, niin ajateltiin, että tullaan katsoa keikkoja. Joo, teillä on pitkä rundi takana, että haluatko kertoa tuosta rundista vähän, että missä on käyty ja miten on keikat mennyt? Joo, tosiaan niin tuo Saksassa oltiin ekana päivänä Greifswaldissa silloin semmoisena nuokkarin tapaisessa Krisionia lämpäämässä ja sitten siinä oli pari festaria siihen perään heti. Et toinen oli tuolla Tsekeissä ETF ja Entertainment on Fireway, mikä joku tämmönen se taisi olla. Sitten oli Gotthum Open Air keskellä päivää 40 lämmintä, oikein semmonen. Kiitos herralle. Sitten siinä oli Romaniassa ja missäs vitussa sitä nyt oltiinkaan. Romaniassa ja Bulgariassa oli siinä sitten vielä klubikeikkoja välillä ja eilen päätettiin rundi sitten tuohon Unkarin Total Warfestiin. Nyt olisi tarkoitus päästä kotiin, mutta meillä lähtee laivo vasta huomenna ja eipä meillä muutakaan tekemistä ole ja Berliinissä ollaan, niin ajateltiin, että mennään, tullaan tähän ja otetaan vähän hörppyä vielä ennen kuin päästään kotiin. Kuulostaa erittäin hyvältä suunnitelmalta. Entäs sanoit just, että uutta levyä on pukannut, niin haluaisitko kertoa tuosta uudesta levystä vähän? Ei siinä. Tammikuussa mä se tosiaan julkaisin ja tarkoitus olisi taas jatkaa seuraavalle tekoprosessiin, kunhan tästä kotiin pääsee. Tässä nyt on vuoden päivät on noita samoja ralleja kumminkin veivannut. Olisi tarkoitus taas vähän rauhoittua sinne omaa koppiin ja alkaa vääntämään taas uutta materiaalia seuraavalle levylle enemmänkin. Tuo ensimmäinen levy tuli tosiaan tammikuussa ja löytyy Spotifysta, YouTubesta ja saa ostettua Lafkan nettisivuilta ja niin poispäin. Vanhan koulukunnan black metallia. Mitä se ihmeellisempää konstailua? Joku tykkää, joku vihaa ja ei kiinnosta vittuukaan. Joo, eli siis vanhan liiton Blackista, niin mistä toi inspi siihen musiikin tekemiseen lähtee ja mitä black metal ylipäätään sulle merkkaa? No itselle se on ainakin lähinnä sitä tunteiden ilmaisemista ja pakoaa niin sanotusti todellisuudesta, vaikka se on sama aikaan myös sitä kaikista karjunta todellisuutta. Itselle se on aina mennyt niin, että melkein aina mitä vittuuntuneempi olet ja niin poispäin, niin yleensä silloin sitä tavaraa syntyy. Se on mun tapani ilmaista tunteita, kun ei puhua osaa muuten tuo. Minkä on kuullut naisväältäkin kuulemaan joskus, että sä et osaa puhua, niin jollain tapaa täytyy tuoda tunteeseen sille. Kyllä. Ja black metalista puhutaan, niin toi historian taakka on genrelle melko raskas. Niin vaikuttaako se sun tekemiseen jotenkin? No eipä oikeastaan, että ainoa mikä nyt on, että mitä on huomannut, niin tuntuu, että nykypäivänä on helvetisti ämmiä koko skenessä, mikä näkee vaan vaivaa jatkuvasti toistesta tekemisistä sen sijaan, että ne keskittyis siihen omaan juttuus. Sitten taas, että ainoa mikä nyt tuntuu olevan nykypäivänä taakkana koko genrelle, niin on tuo antifa-pelleily, että se on mennyt niin naurettavaksi se touhu, että se alkaa mennä jo yli äyräitteessä. Eihän tuossa muuten niinku, siitä on kumminkin niin paljon aikaa, mitä tuossa 90-luvun alussa ja 90-luvun lopussa tapahtui. Se on enää lähinnä niinku, onhan se jollain helvetin kauhean niinku muistoarvo ihmisille ja niin poispäin, mutta eihän se niin radikaalia enää teoiltaan ole nykypäivänä. Ei ihmiset sitä enää niin sillain ota, mutta vaikea sanoa.
Jees, kyseessä on yhden miehen projekti, kun musiikkia tehdään, ja sitten livenä tietysti vähän isompi kokoonpano, niin miten kuvailisit tätä bändin matkaa, eli siis tätä omaa matkaas tämän projektin kanssa? Niin. Mähän sain inspiksen vaan jostain, että kumminkin ollut aina lähimpänä sydäntä black metalli, kun siitä asti, kun sitä ensimmäisen kerran kuuli, eikä ollut morning pala se Dimmu Borgirilta. Ja tuo. Se mä sain tuossa 4 vuotta takaisin inspiksen, että vittu mähän alan itse, eihän mä oon saanut soittaa nuottiikaa vielä 5 vuotta takaisin. Mä istuin saa 1 vuoden komerossa kitaran kanssa ja aloin sitten vääntää veivaamaan tosissaan, että vittu mähän alan tekemään musiikkia. Ja nyt on ensimmäinen täys pitkä tullut pihalle ja niin kauan ajattelin tehdä, kun henki pihisee. Löytänyt itsestä semmoisen asian, että mistä ei enää luovu. Jotakin muutakin kuin tiedä kyllä perinteisen elämän, että käydään päivätöissä ja bla bla bla, sitten mennään kotiin sohvalle runkkaamaan ja lässyttämään Akan kanssa ja vietetään perhelomat ja niin poispäin. Onhan tää ollut niinku parasta aikaa, että töitä on vaatinut vitusti, eikä tästä mitään tienaa, mutta helvetin hauskaahan tää on. Mutta joo. Vähän epämääräisiä vastauksia tässä tulee, mutta kännissä kun ollaan, niin niinhän se pitääkin. Joo, ei siinä mitään. Totta kai uutta levyä alat varmaan jossain kohtaa taas työstämään ja sanotkin, että nyt on keikkailun kanssa pitäisi taas vähän rauhoittua, mutta onko jotain tiettyjä päämääriä vielä tämän projektin kanssa tulevaisuudelle? Joo, niin tosiaan, niin ehkä todennäköisesti olisi vielä parit festarit tänä vuonna tarkoitus vetää, ja ensi vuoden lähinnä keskittyy tänne Euroopan festareille sen sijaan, että kiertää niitä kämäsiä kuppiloita Suomessa. Ja mä oon jo demonauhoituksia tehnyt jo seuraavaa levyä varten läjän, että olisi tarkoitus alkaa katsoa sitä pakettia kasaa pikkuhiljaa. Mutta aika näyttää. Päivä kerrallaan. Kyllä, kyllä. Paljon kiitoksia ja onnea nyt tuohon paluumatkaan vielä viimeiselle etapille. Kiitoksia ja pienet sille.